katsotaanpa sitä meidän Kuopio-festareilla täällä Snellmanin puistossa alkuvalmistelua tekemässä. Ja kohta tuossa mulla on semmonen 3 vartin Suomi Gospel-konsertti ja soittelen siellä myös omia biisejä. Että näin tännän. Tähän on tehnyt tämmösen soittopisteen ja otin tuommoisen puun tuohon vähän sateen suojaksi, kun täällä saattaa sataa vettä. Kyllä tuo puu nyt suojoo pikkuselta sateen suojasta iäs. Tuo ihan pikkusen ripsutellut, mutta kumminkin. Kumminkin tämmöiset mainokset käskettiin laittoa aina meille festarin esiintyjille, että onhan tämä aika kivaa, että kaupunki tarjoaa tämän festarin myötä niin kuin monenlaista ohjelmoa tässä festivaalien aikaa. Ja yksi ohjelma on tänään tämä Jonen Suomi Gospel -osio täällä. Soittelen tässä myös omia biisiä jonkun verran, mutta pääasiassa noita hyvinkin noita tuttuja suomalaisia klassikoita, että näin. Mutta on kyllä kiva tehdä tämmönen puistokonsertti. Tosi kiva. Tässä pikkuhiljaa syksyn niin kuin syksympään kääntyvässä Suomessa, että näin. Mutta ei mitään. Minä rupean nyt tässä vielä jonkun aikaa vähän ääntä avvalemmaa ja muuta. Ja sittenpä mä rupeankin tahkoamaan täällä gospelia täällä puistossa. Ja huomenna on sitten tuolla Männistön torilla vanhoja lauluja, reppuja, reissumies ja muita. Ja toki sielläkin soita omia lauluja sekka jonkun verran. Totta kai kun laulun tekijänä pitää niitä omia laulujakin soitella. Ja varsinkin kun on teostossa, niin Mähän saa rahaa siitä, kun soita omia biisejä. Niin kuin on tuolla jossain kertonut teille, että ja niistä maksetaan itse asiassa yllättävän hyvin vielä rahaa. Että tämmöisestä pienestä purosta tämä elanto Jonelle tulee taiteilijana. Eli tämä oikeastaan vähän niin kuin voisi sanoa, että unelmaa todeksi. 37 vuoden jälkeen siitä, kun on aloittanut nämä hommat, että eihän tässä ole niinku mitään, niinku jos mennään jonnekin tuonne, mitä nämä Voice of Finland ja muut, ja sinne tulee 16-vuotiaita superlahjakkaita nuoria laulumaan, ja ne pääsee heti läpi ja breikkaa ja saa levysopimukset ja niin poispäin, niin huijaa. Mutta mulla se on toisinpäin, että 37 vuotta latuun ja nyt pikkuhiljaa rupeaa asioita tapahtumaan. Mutta nyt muuten rupes pikkusen satamaan vettä tässä, että laitanpa varmuuden vuoksi tuonne vähän päälle noita sadesuojia. Voi. Ei ole kiva, jos sade lopettaa tämä. Kyllä mä nyt aika ison kuuron tässä kyllä kestän, kun on tämä aika massiivinen vaahtera, kun tämä nyt onkaan. Ilmeisesti vaahtera, niin kyllä mä kestän aika ison sadekuuron tässä. Ei tässä niinku tässä alla tälläkään hetkellä saa yhtään. Ei niin ensimmäistäkään pisaraa. Mutta tässä näitä ohikulkijoita menne ja ainakin viime vuonna niin tännehän tuli ihan terve kuulijoita
Pitäis vaan kohta aloittaa soittelemaan tien. Mitä? No onpa hieno. Mahtavaa. Minä varasin tälle niinku katsojillekin tuolla noita puita tuossa, että on, kato, pientä satteen suojaa on jokaiselle vähän. Mutta kohta aloitan kyllä. Olipa hienoa. Siinä oli tuttuja kasvoja tuttuja kasvoja, että kivaa, pitääpä käydä jututtamassa tuossa ihan. Tässä. Voi harmi, kun rupesi satamaan. Minä kuvon, mutta en käännä kameroa teihin. Voi harmi, mutta minä sitten rakensin tuon satteen suojan tuossa, että on tuo kyllä niin iso puu, että kyllä, hyvä, ja eikä tässä mitään, kun tässä pitäisi olla tämmöisiä kuuroja, että niin, ja myökin mentiin pyörällä, kun me aina kävin kaupunkipyörällä. Kyllä. Sitten katsottiin, että täällä autolla kun lähdettiin, mutta katsottiin lehdestä, että kun on tuonne, niin kiitos. On se vaan kiva, että kaupunki järjestää tämmöisiä. Niin on monenlaista niin kulttuuria. Ja nimenomaan sille, että myös gospelia. Niin, myös gospelia ja myös se, että niin kulttuurista ei tarvitse maksaa. Koska mä oon niin kansa, että mulla ei ole varaa mennä tuonne taidemuseoihin, näyttelyihin, konserteihin, niin mihinkä haluaisin, koska mulla ei ole rahaa. Niin kiva, että kaupunki on tälle. Ottaa niin kuin sulle, kun niin antaa vähän. No joo, kyllä mä saan tästä korvauksen. Niin, just katsoin eilen TV-seiskastakin, kun Tango kuningatar katsoin meni, että hän haluaisi kospelyhtiä. Kyllä, kyllä. Se, mikä kyllä se on tehty, se äntyjä. Joo. Ja sanoi, että kun ne sitten pani semmoinen kuuma sinkun, niin pakko semmoisen kappaleeseen, kun uskovainen tytä on. Kyllä, kyllä. Sen piti vaihtoa linja. Sinähän oot tätä meidän linjaa. Kyllä mä oon. Niin. Mä oon niin kuin meidän linja, että olen niin kuin kristitty ja uskottu. No niin, ja minä tiedän ja, niin. Kyllä, kyllä. Kyllä. Enkä yhtään häppele sitä. En. Jönsöpingä, olitko lasten värvyksessä? Nyt en muista. Pienenä, kato, oli. Todennäköisesti on saattanut olla. Niin, minä muistan, kato, että minä olin siellä silloin, kun minä olin jo valmistunut. Joo. Kato, menin naimisiin, sitten minä itse menisin kanssa. Minä olin ensin lastentarhanopettajasta erityisen kanssa. Oi, hienoa. Niin, minusta on meni vielä sitten myöhemmin. No nyt muuten rupesi satamaan siihen tahtiin, että huhhuh, mä kuvan naamani, että ei mitään hätää. Niin. Minäpä menen suojelemaan noita laitteita, niin tuossa vähän, että yritän tässä. Toivotaan, että tämä on pikkuinen kuuruvua. No niin, kumpa sade pisaraa vuotais maahan kostuttais. Anna sade Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste kolkatan virvoittamaan kuivan. Niin monta naulaa valkoisen kankaan läpi kannesta lyöty. Mustissa makaa väärällä puolen painajalan mailla. Painajaisen kalman tuoksuiseen herännyt öisin huta hulluuteen. Koralla tassia kanssa kuoleman. Hetket tekumasta helvettiin viekottaa. Palatta palaa siinä kahden suunnan pää. Toisessa kärveen tähän. Muistatko lapsen pienoisen, Betlehemin syntyneen, sinua rakastaa. Kun kerran urut soivat ja kellot huminoivat, ne kertoa sen voivat, mitä toivoi hän. Hän nuori vielä on, mutta ottaa jo aikaa, kun kaikkialta kanssa saapuu häntä kuulemaan. Voi kuinka kunniaa vanhat holvit nuo kaikaa, hän toivoo, että kauniin assoi puuka ainia. Niin, ja eilähän minä olin tuolla Etelä-Koopissa päin soittelemassa ja pyörällä mennen tulle ja
on se toki pitkä siivu, kun tullut tuommoinen 25 kilometrin pyöräreissu ja soittelut siihen pialle, niin ei siellä evästä pärjää. Ja kyllä tuo lämmin ruoka on kyllä aika hyvä. Hyvä, että tuossa niinku, kyllä se maistuu ihan, ja ihan eri fiilinki tullut kuin jotkut eväsleivät tai muut tämmöiset. Mutta tämmöistä tuolla ja eilen ja tämmöinen keli tänne ja huomisesta en tiedä. Sen näkee sitten. Tästä on semmoinen 5 minuuttia, kun tämä loppui tämä konsertti, puistokonsertti täällä. Ja saihan tuo läpi soitettua, mutta oli kyllä aikamoinen talvisota. Periaatteessa tämä konsertin olisi voinut myös niin kuin jättää soittamatta kokonaan, koska niin kuin tässä konsertissahan minulla oli tähän festivaaliin liittyen jo ilmoituksessa, että säävarauksella. No, mähän kerkesin tulla tänne laittoo kamat pystyyn ja sittenpä se riemu alkoi tuota taivaasta. Vettä rupesi tulemaan ja näin poispa. Mutta läpi soitin. Tämmöisiä pieniä patentteja, niin kuin tuossa tuonkin suojasin tuo äänen toistun tuolla sadevarjolla. Ja onhan tuosta puun läpi vähän tullut sadetta tänne asti. Ja sitten toi, niin kuin toi näkyyköhän tuosta sadepisarta, tuossa pädi on täynnä, että on tuo vähän ottanut osuumot tuo. Että eihän tämä tietysti sadetti tälle oikein hyvää näille laitteille. Ja on tuossakin sadepisarata. Mutta se on tämmöistä. Mutta huomenna olisi tarkoitus jatkoa tätä festarin toista konseptia ja sitä tehdä, että viikko jatkuu tässä, että nähdäänpä sitten taas myö joku kerta tässä. Se on morjesta.